Oikein hyvää perjantai-aamua kaikille. Tervetuloa tänne Elisa 5G-liveen. Mun nimi on Ile Uusivuori ja tänä aamuna täältä Elisan 5G-showroomista me tarjoillaan teille todella paljon uutta informaatiota 5G:stä, mihin tämä maailma on menossa ja tulevaisuudessa. Ja me esitellään teille erilaisia ratkaisuja ja caseja, joiden avulla te voitte alkaa pohtia sit sitä, että miten viedä teidän omia yrityksiä ja ideoita eteenpäin. Mutta myös kaikille meille kuluttajille on paljon uutta informaatiota tulossa siitä, että mihin tämä maailma on 5G-verkon avulla menossa. Ja tämä kaikki on totta kai mahdollista Elisan kattavan 5G-verkon alla, jonka alaisuudessa tai vaikutusalueella tällä hetkellä elää yli 1 000 000 suomalaista, ja se jos mikä on hieno saavutus. Ja tämän koko aamun ajan me halutaan, että te osallistutte tähän keskusteluun, eli jos on 5G:stä kysymyksiä, niin täällä on loistavia asiantuntijoita paikan päällä koko aamun vastaamassa näihin teidän kysymyksiin sosiaalisessa mediassa, kun osallistutte, niin muistakaa käyttää hashtagia, eli hashtag Elisa5G, niin nähdään noin kaikki mielenkiintoiset kysymykset ja saadaan niihin tämän aamun aikana vastauksia. Mutta mennään ihan asiaan. Tässä vieressä on Elisan liiketoimintajohtaja Petteri Svensson. Oikein hyvää huomenta. Huomenta, Ile. Aloitetaan ihan aluksi tästä perusasioista, että mikä on Elisan 5G-showroom? Joo, 5G-showroomista sen verran ehkä, että vaikka tänään katsotaan tietyllä tavalla tulevaisuuteen, niin 5G-showroomissa näytetään sellaisia asioita, joita 5G ja tiettyjen muiden teknologioiden avulla niin voi tehdä tänä päivänä. Että tässä ei sinänsä ole mitään tulevaisuutta, mutta meidän asiakkaat kysyy meiltä ja ihan oikeutetusti, kun me puhutaan siitä, että 5G tulee muuttaa maailmaa, se on seuraavan teollisen vallankumouksen ydin, niin näyttäkää nyt meille, että mitä se sitten käytännössä tarkoittaa. Ja täällä me näytetään, mitä se tarkoittaa. Täällä on etäohjattavaa traktoria, joka on välillä Turussa, välillä Tampereella. Ohjaaminen tapahtuu täältä Pasilasta. Täällä on erilaisia virtuaalitodellisuusratkaisuja, etälääketiedettä ja niin edelleen. Ja sitten meillä on tämmöinen härveli tässä nenäni edessä. Niin kerro vähän, Petteri, että mistä tässä on nyt sitten kyse? Joo, tässä on tämmöinen ehkä hieman hauskalla tavalla toteutettu tämmöinen kivipaperisakset-robotti, joka tietysti voisi olla teollisuusrobotti yhtä hyvin. Ja tässä on yhdistetty nopea 5G-verkko ja tekoäly, ja käytännössä se tarkoittaa, kun ne yhdistetään, että ihminen ei voi kivipaperisakset pelissä tätä robottia voittaa. Voit kokeilla. No toi on tietysti aika paljon sanottu, että onko koneet ottanut vallan jo tässä suhteessa, että onko mitään palaa tällaista vastaan. No niin, katsotaas. Otas, onko siinä pieni latessa? Noin. Saas, näytäs mulle vähän. Noin, sieltä se heräsi. Paperi? Hävisi. Kivi. Ei näyttäisi olevan, Petteri, oikein mitään palaa. Ei pysty voittamaan. Kyllä se on sen verran paljon nopeampi. Mutta mitä he kaikkea tässä informaatiota liikkuu, jotta tämä on edes mahdollista, että tämä kone tietää, että mitä mä yritän? Joo, tässä on sensori, joka tunnistaa ihmisen kädenliikkeen ja se välittyy se kädenliike 5G-verkon yli pilveen, jossa on tekoälysovellus, joka siitä kädenliikkeestä osaa analysoida, että minkä sä oot valitsemassa, ja se palauttaa aina tälle robottikädelle sitten 5G-verkon yli takaisin aina oikein vastauksen, ja niin kuin näet, niin se koko luuppi tapahtuu todella nopeasti ja sitä ei voi ihmissilmä havaita, se viive on niin lyhyt, ja tämähän on tuo niin kuin huikeita mahdollisuuksia robotiikkaan ja moniin muihin niin kuin sovellutusalueisiin oikeassa elämässä. Missä kaikkialla tässä laitteessa on näitä sensoreita, että se havainnoi kaikkia mun liikkeitä? No tässä itse asiassa on hyvin yksinkertainen sensori, eli se on siinä sun käden alla, joka tunnistaa sun käden liikkeen, että tässä ei varsinaisesti sensoreita ole sen enempää. Toki niitä voi sitten oikeassa installaatiossa olla enemmänkin, jos tarvii. Niiden raja ei ole niin kuin raja, ei niitä ei tarvitse rajoittaa. Petteri, mä täytin just 40 vuotta, ja siinä on senkin takia on hieno katsoa vähän taaksepäin, mutta siis, me ollaan siis tultu siihen tilanteeseen, että ei pärjää enää edes kivipaperisakse-pelissä, mutta miten me ollaan tultu siitä matopelistä ja nuoruusvuosista siihen, että mä en pärjää enää kivipaperisakse-pelissä? No joo, aika nopeahan tämä on ollut tämä kehitys viimeisinä vuosikymmeninä. Nyt pitää muistaa, että mobiiliverkko, johon tämäkin hauska installaatio tässä perustuu, niin on alun perin tehty puheeseen. Sen jälkeen tuli mahdolliseksi viestit, jotka sinänsä muutti paljon maailmaa, ihmisten käyttäytymistä. 3G myötä saatiin ensimmäistä kertaa nettikännykkää, mobiili-internetti, yritykset pysty hyödyntämään sen jälkeen sähköpostia käytännössä mistä tahansa.
Sitten tuli 2010-luvun alus 4G, joka mullisti tietysti niin kuin uuden tyyppisillä tiedonsiirtonopeuksilla sen, että tuli mobiilivideot mahdolliseksi, jonka kaikki tietää, miten se on muuttanut meidän maailmaa, tapaa tuottaa sisältöä, kuluttaa sisältöä ja myös niin kuin yritysten toimintaa. Ja nyt tässä ehkä se semmoinen merkittävä juttu on, että näin kun katsotaan taaksepäin, niin jokaisen mobiiliverkon uuden generaation myötä on tullut yksi tällainen huippu, sovellutus, joka on muuttanut maailmaa, mutta tämän 5G myötä me nähdään, että niitä tulee useita erilaisia, ja siitä mielessä kannattaa myös katsoa tätä showroom-kierrosta, että miltä se tulevaisuus näyttää. Niin, se on mielenkiintoista, että nyt me nähdään, saadaan konkreettisesti se, että tämän aamun aikana, että miten tämä 5G tulee muuttamaan maailmaa ja minkälaisia uusia ratkaisuja täällä on tehty. Mutta kiitos Petteri, me nähdään hieman myöhemmin, kun tämä live tässä etenee, mutta nyt mennään itse showroomiin ja ruvetaan katsomaan vähän, että mitä kaikkea meillä on tarjolla. Koska faktahan on se, että taivas on tässä 5G-verkossa rajana, tämä tulee muuttamaan meidän kaikkien tulevaisuutta ja jos nyt mietitään tätä ihan tämmöisen tavallisen kuluttajan näkökulmasta tätä 5G:tä, niin tämä 5G:hän on tehnyt tuloa oikeastaan vasta vuoden ajan, mutta täällä Elisalla ja nimenomaan täällä showroomissa on tähän 5G-verkon tulemiseen on valmistauduttu jo usean vuoden ajan. Hyvää huomenta teillekin molemmille. Mielenkiintoista päästä nyt vähän kuulemaan historiaa tästä 5G:stä ja mulla on tässä vieressä Tiina Höckert, sä vastaat Elisalla mobiiliverkkojen suunnittelusta ja sä oot ollut itse asiassa tässä 5G-projektissa mukana alusta asti, niin kerro mitä on tapahtunut tähän saakka? No, uuden teknologian käyttöönottohan on pitkä prosessi, koska meidän pitää ensin itse tuntea se, mitä me ollaan sitten tuomassa meidän asiakkaiden käyttöön ja 5G:n kanssa on aloitettu jo monta vuotta sitten. Ihan ensimmäiset tällaiset 5G-demot, Suomen ensimmäiset sellaiset, niin tehtiin tuossa jo 4 vuotta sitten, eli 2016 elokuussa. Ja siitä eteenpäin sitten ollaan menty askel kerrallaan, eli testaamista, pilotointia, uudelleen testaamista ja kokeilua. Sitä on tehty tuolla meillä tosi paljon ja pitkään. Ja sitten vuoden 2018 kesäkuun lopulla oltiin sellaisessa tilanteessa, että pystyttiin avaamaan ensimmäinen tämmöinen ikään kuin live-verkko, 5G-verkko. Silloin toki käytettiin vielä testitaajuuksia. Mutta Tampereelle avattiin Suomen ensimmäinen 5G-verkko ja siinä vaiheessa sitten ensimmäinen tällainen 5G-videopuhelu, niin se soitettiin Tampereen ja Tallinnan välillä. Ja sen jälkeen kehitys sitten meni eteenpäin ja 2019 vuoden alussa tuli nämä varsinaiset 5G-taajuudet käyttöön, eli silloin me saatiin sitten avattua ihan aito 5G-verkko asiakkaiden käyttöön. Päätelaitteita tuli sitten siinä huhti-toukokuun tienoilla 2019 käyttöön. Eli ensimmäisenä Suomessa ollaan tuotu näitä asiakkaiden saataville. Ja sinälläänhän Suomi maana on niin kuin ihan omanlaisensa ja todella huikea paikka ottaa uutta teknologiaa käyttöön, koska suomalaiset käyttää maailman eniten mobiilidataa, eli me suomalaiset ollaan niin kuin sellaisia kaiken kaikkiaan kansana teknologiaa edelläkävijöitä. Vaikka väkiluku ei ole ehkä isoin maailmassa, mutta jostain syystä niin kommunikointi on niin kuin verissä. Kyllä tuntuu olevan jo, vaikka väitetään, että suomalaiset ei puhu, mutta kyllä me käytetään näitä viestintävälineitä hyvin aktiivisesti. Voihan se tietysti olla, että se on juurikin nimenomaan sitä datakäyttöä, niin silloinhan ei tarvitse puhua, vaan silloin voi viestiä sitten muilla keinoilla. Mutta todellakin niin meillä nyt sitten 5G-verkon rakentaminen on edennyt tosi vauhdilla ja tänä päivänä meillä on kohta jo 40 paikkakunnalla Suomessa 5G-verkko saatavilla ja suomalaisista aletaan lähestyä 1,5 miljoonaa, jotka on jo sitten Elisan 5G-verkon kattavuusalueella. Niin, sekin on huima määrä. Mä tässä vaiheessa vaihdan tätä mikrofonia toiseen. Tämä on huikea tahti, kiitos Tiina. Tässä vieressäni on nyt sitten liiketoimintajohtaja Jan Virkki Elisan kuluttaja-asiakasyksiköstä. Ja nyt tietenkin Tiina mainitsi tuossa 5G-päälaitetta ja kaikkea tämmöistä, niin ihan kuluttajan näkökulmasta, niin mitä tarvitaan, että saadaan nämä 5G-verkon hyödyt haltuun? Se vaatii sen päätelaitteen, eli puhelin tai reititin jotta päästään niin kuin hyödyntämään tätä 5G-verkkoa. Alun ehkä suppeasta valikoimasta, niin tämä vuosi on ollut ehkä semmoinen läpimurto, valikoima kasvanut ja
laajentunut merkittävällä tavalla sillä tavalla, että niin kuin eri hintaluokissa löytyy puhelimia ja myös reititin vaihtoehtoja on useampi. Ja toinen sitten tietysti asiakkaan käyttötarpeesta riippuen, että mihin käyttöön nämä tulee. No, mutta karkeasti kuluttajan näkökulmasta, minkälaisia hyötyjä 5G tarjoaa meille kaikille tulevaisuudessa ja jo nyt? Joo, no, me ollaan tunnistettu kolme keskeistä. Ehkä se, mikä on eniten ollut esilläkin, on tämä nopeus, eli jopa 10-kertaiset nopeudet nykyisten 4G-nopeuksien rinnalla, mikä on jo itsessään erittäin arvokas asia. Ja kärsimättömyys kulkee vähän käsi kädessä tämän teknologian kehityksen kanssa, ja se tietysti palvelee sitä. Ja nopeudesta, missä siitä sitten on hyötyä, niin on tietysti vaativat tiedonsiirrot, striimauspalvelut vastaavat tällaiset, missä yksinkertaisesti dataa pitää siirtää paljon kerralla, niin se siinä tuo mukana. Et jos tämä ensimmäinen oli asian nopeus, niin toinen hyvin merkittävä on tämä minimaalinen viive tässä tiedonsiirrossa ja ikään kuin vasteaika. Painaa nappia täällä, mitä tapahtuu verkon toisessa päässä ja kuinka nopeasti. Ja tietysti siinä ensimmäisenä tulee aina mieleen peliympäristö, ja tämä vasteaikalatenssi on hyvin tuttu peliympäristössä. Mutta jos mennään sitten hyötykäyttöpuoleen, teollinen käyttö vastaava, missä tämmöinen etäohjaus, mitä tänäänkin tullaan katsomaan ja näkemään tarkemmin, niin on hyvin vahvassa roolissa. Eli pystytään hyvin tarkasti etäällä olevia, vaikka toisella puolella maapallolla olevia laitteita hallinnoimaan. Tämä on ihan science fictionin kuulosta tämä koko homma, mihin me ollaan menossa, mutta siis kiteytettynä voisi sanoa, että 5G tuo nopeutta, luotettavuutta ja täysin uudenlaisia mahdollisuuksia mobiilipalveluihin sekä kuluttajille että yrityksille, eikö näin? Kyllä, kyllä. Ja kapasiteetti jäi vielä tästä pois, eli myös se, että paljon käyttäjiä mahtuu verkkoon. Niin kuin Tiina aikaisemmin mainitsi, niin suomalainenkin mobiilikäyttö on erittäin runsasta, tiivistä ja kuormittaa verkkoa, ja silloin nimenomaan tämmöinen kapasiteetti on tosi suuressa roolissa. Ja siinä kun miettii myös näitä täysin uudenlaisia käyttöympäristöjä, on se sitten sensoreita, IoT-maailmaa ja näin, niin se, että saadaan samaan verkkoon tungettu todella iso määrä, lähes rajaton määrä tällaisia laitteita, niin tuo sen hyödyn vielä siihen. Miten Jan, Elisa tarjoaa näitä 5G-palveluita kuluttajille ja yritysasiakkaille, niin minkälaisia palveluita? No kyllä me tietysti lähtökohtainen rooli meillä on se, että me ollaan se mahdollistaja. Me tarjotaan se infra, se mitä vaaditaan, jotta laitteet toimii, uudet palvelut ja näin edelleen. Isossa roolissa on tässä myös tietysti se, että tämä on uutta teknologiaa, niin ikään kuin konsultoidaan, käydään läpi, tutkitaan itsekin, että mitä uusia mahdollisuuksia tässä voi olla. Ja hyvä mun mielestä alleviivata myös se, että yksin ei muuteta maailmaa, vaan yritykset, organisaatiot luo omille asiakkailleen, itselleen, kuluttajille uusia palveluita, ja pystytään siinäkin olla mukana ikään kuin auttamassa sitä asiaa. Ja tuossa ehkä se ilmiö, että aina kun tulee uusi teknologia, niin tietysti yritykset hyvin nopeasti keskittyy, että rakennetaan vain uudemman päälle ja unohdetaan vanha. Sekin pitää mennä nätisti, mutta silti tiedetään, että se paine aina siirtyy teknologian kehityksen mukana, mihin fokusoidaan, ja se tulee omalta osaltaan viemään tätä 5G:tä tähän suuntaan. No Jani, jos mulla olisi nyt yritys, mut ei oikeastaan oikein sellaista tietoa siitä, että miten mun kannattaisi kehittää mun palveluita 5G-verkossa tai tulevaisuuden tuotteita, niin miten mun kannattaa toimia? Kyllä siinä halutaan toimia myös ikään kuin konsultoivana ja tämmöisenä kartoittavassa roolissa, katsoa mikä on sopiva paras vaihtoehto, paras ratkaisu meidän yrityksellä, olla siinä itse asiassa mukana tämmöisessä roolissa, että varmistetaan, autetaan, tämä on uutta teknologiaa, niin se on meidän luontainen rooli olla siinä myös tämmöisen välittäjän, konsultin roolissa myös mukana. Se on hienoa. Kiitos Jan. Palataan vielä hetkeksi ihan perusasioihin 5G:n osalta. Faktahan on se, että jotta voi käyttää 5G:tä omalla paikkakunnalla, niin pitäisi olla Tiina se 5G-verkko. Sä sanoit Tiina aluksi, että 5G-verkko on jo liki 40 paikkakunnalla Suomessa, mutta missä kaikkialla tämä 5G-verkko on saatavilla? No meillähän tietysti ajantasainen informaatio löytyy aina tuolta meidän nettisivuilta, ja tässähän nyt näkyy tämä meidän
kartta, jossa on merkattuna kaikki ne paikkakunnat, joissa 5G tänä päivänä jo on. Se on varmaan sellainen, melkein voisi sanoa, Suomen nopeimmin päivittyvä kartta, koska niitä uusia paikkakuntia tulee vauhdilla lisää. Nyt elokuun aikanakin ollaan 4 uudella paikkakunnalla jo avattu 5G-verkko. Ja sama tahti tulee jatkumaan, eli vauhdilla rakennetaan lisää. Toki ollaan lähdetty liikkeelle sillä tavalla, että siellä missä on paljon ihmisiä, niin siellä sitten ensimmäisenä rakennetaan. Eli suuremmista kaupungeista lähdetään liikkeelle ja sitten laajennetaan sitä verkkoa siinä kuukausien ja vuosien varrella. Eli tietysti tällainen uuden verkon rakentaminen kaiken kaikkiaan on pitkä prosessi, koska sehän vaatii ihan tämmöistä niin kuin oikeaa fyysistä työtä. Sinne mennään paikan päälle viemään uudet verkkolaitteet ja vaihdetaan joissain tapauksissa antennejakin ja niin edespäin. Eli vaatii tekemistä, mutta kovaa vauhtia sitä tehdään ja laajennetaan suomalaisten käyttöä. Niin kuin tässä nähtiin vähän kuvastakin, että verkko riittää vähän niin kuin rakennettavaksikin, niin milloin tulee se hetki, kun Elisan 5G-verkko kattaa koko Suomen, vai onko tätä edes tarkoitusta rakentaa joka paikka? No sen tietysti aika näyttää. Nythän jos hakee analogiaa tältä aikaisemmista teknologioista, eli esimerkiksi 4G-verkosta, niin kyllähän alun perin 4G-verkkokin on rakennettu aika lailla sinne datakäyttöön ja sitten laajentuminen tapahtunut pikkuhiljaa, mutta nyt tässä sen osalta tulee vastaan tilanne, jolloin ei löydy Suomesta kolkkaa, missä sitä 4G:tä ei olisi, joten kyllä mä kuvittelen, että aikojen saatossa me päädytään 5G:n kanssa myöskin siihen samaan tilanteeseen, mutta toki se tässä nyt vie useita vuosia. Et se on sellainen, sanotaan, 3-4 vuotta on se aikaikkuna, jossa niin kun ollaan katettu hyvin iso osa Suomesta noin yleisesti, kun tehdään uutta teknologiaa, eli silloin ollaan jo reilusti siellä yli 90% väestöpeitto lukemissa. Mutta sittenhän ne viimeiset prosentit ja prosentin kymmenes ja sadasosat, niin se onkin jo sitten paljon hitaampaa, koska silloin siirrytään alueelle, missä ei ole enää niin paljon ihmisiä, eli silloin tämä väestöpeittokaan ei kasva niin nopeasti. Eli toisin sanoen, jos mulla olisi nyt yritys, joka toimii paikkakunnalla, jossa vielä ei löydy Elisan 5G:tä, niin ei kuitenkaan kannata lykätä näitä 5G-suunnitelmia. No ei missään nimessä, koska nythän 5G-laitteet, niin kyllähän ne toimii yhtä lailla siellä 4G-verkossakin, eli saman tien vaan hankkimaan ne laitteet, jotka parhaiten palvelee niitä omia tarpeita ja käyttötarkoituksia, ja kyllä se 5G-verkko sieltä ihan taatusti tulee ennemmin kuin arvaakaan. Kiitos Tiina ja kiitos Jan. Tästä tuli jo mielenkiintoista informaatiota. Kiitos teille. Mennään täällä showroomissa hiukan eteenpäin. Ja itse asiassa meillähän on tullut nyt vähän katsoja kysymyksiä. Hyvä niin, käydään niitä vähän läpi, koska mä saan tänne seuraksi asiantuntijan. Että mun ei tarvitse välttämättä vastata näihin kaikkiin kysymyksiin. Liiketoimintajohtaja Eetu Pryor, tuut sä kertomaan vähän näihin vastauksia, näihin kysymyksiin. Tuut tänne päin, niin nämä ihmiset näkee paremmin. Atte Tampereelta kysyy, että miksi Suomessa 5G on otettu käyttöön näin aikaisessa vaiheessa verrattuna muihin maihin? Joo, Suomihan on tosiaan ihan maailman ensimmäinen 5G-verkko avattiin täällä Tampereella. Ja siihen on syynä ainakin se, että Suomessa on nämä 5G-taajuudet jaettu ensimmäistä joukossa maailmassa, että siinä on ollut hyvää taajuuspolitiikkaa. Sitten suomalaiset operaattorit ja Nokia on ollut tässä edelläkävijöitä tässä telekommunikaatiossa ja halunnut tuoda näitä uusia teknologioita mahdollisimman nopeasti ihmisten saataville. Et ehkä nämä kaksi asiaa ainakin on mahdollistanut sen. Musta on hienoa, että me edelleen ollaan edelläkävijöitä näissä asioissa. Sitten on tämmöinen kysymys vielä, että miten yritykset tulevat tulevaisuudessa hyödyntämään 5G-verkkoa, haluaa Pekka Espoosta kuulla. Joo, tämä 5G mahdollistaa tosi paljon uusia asioita myös yrityksille, erityisesti yrityksille. Ja voisi jopa sanoa niin, että nyt tämä mobiiliverkkoteknologia on kehittänyt valtavalla vauhdilla viimeisinä vuosina. Ja nyt kun yritykset digitalisoi omaa toimintaansa, niin olisi mahdollista ottaa näistä verkoista paljon enemmän irti kuin mitä tänä päivänä otetaan. Oli se sitten kyse massiivisesta esineiden internetistä tai lyhyistä viiveistä, nopeista yhteyksistä, mitä vaan, jotka hyödyntää paremmin näitä ominaisuuksia, joilla sitten yritys joko voi tehostaa omaa toimintansa tai luoda kokonaan uutta liiketoimintaa. Ja siitä päästäänkin aika mielenkiintoisesti siihen, missä me tällä hetkellä ollaan. Siivotaan vähän paikkoja, niin päästään itse asiaan, koska tätä mä oon odottanut aika kauan jo, koska tiesin, että pääsen tämän homman puikkoihin. Eli kerros vähän Eetu, että mistä tässä on kyse? Ole hyvä, sä saat pitää tota, koska nyt mä lähden ajeluun. Joo, onhan sulla ajokortti. On,
itse asiassa. Löytyy joo. Myös moottoripyöräajokortti, mutta sillä ei taida olla tämän laitteen kanssa oikein mitään tekemistä. Joo, hyvä. Eli nyt sä pääsit ajamaan traktoria. Siinä on Valtran traktorin penkki ja ohjauspaneeli, ihan samanlainen kuin siinä oikeassa traktorissa, joka on tuolla parin sadan kilometrin päässä Tampereella. Ihan oikea Valtran traktori, se on niin sanottu 5G-traktori. Siinä traktorin katolle on asennettu kamera, ja se kameran kuva tulee 5G-verkon yli niihin sun virtuaalitodellisuuslaseihin, ja tosiaan kun sä päätä käännät, niin sä näet ympärille ihan kuin sä olisit siellä traktorissa, traktorin penkillä istumassa, ja se kuvahan näkyy tuolla videolla sitten reaaliaikaisena. Ja sitten jo osasitkin laittaa käden siihen joystickille, traktorin ohjaukseen, eli siitä kun lähdet vaikka työntämään eteenpäin, niin traktori lähtee liikkumaan eteenpäin, ja sitä traktoria voi tosiaan ohjata nytten ihan kuin olisi siellä traktorissa itse paikalla. Me mennään tässä jo. Joo. Kannattaa varo, ettei törmää siihen toiseen traktoriin. Joo. Nyt ihan, mulla on yksi kysymys nyt tässä, Eetu. Tämä on, siis mun mummovainaa varmaan sanoisi tässä vaiheessa, että on noituutta. Mutta onhan tämä nyt aika mielenkiintoista, että mä ajelen traktoria, siis mikä on Tampereella, eikö niin? Joo, on se mielenkiintoista, ja tämä on nyt tätä uutta, just sitä, mitä tämä uusi teknologia mahdollistaa. Eli se perustuu siihen, että tuon 5G-verkon kapasiteetti on niin iso, että tämä reaaliaikainen 360-videokuva saadaan välitettyä niihin sun virtuaalilaseihin. Ja sitten viive on myös niin lyhyt, että nämä ohjauskomennot, mitä sä täältä annat, niin ne menee, sanotaan, joissain kymmenissä millisekunnissa, ehkä alle 20 millisekunnissa sinne traktoriin, ja kun tuosta joystickia väännät, niin traktorin pyörät liikkuu sitten parissa kymmenessä millisekunnissa. Eetu Prior, tarkoittaako tämä nyt siis sitä, että Helsingin Kalliosta tulee tämmöinen niin kuin maatalousyrittäjän uusi keskittymä? Niin, Ile Kalliosta voi sitten ruveta maanviljelijäksi. Pikkusia steppejä, pikkustepit kerrallaan tässä mennään ja turvallisuus edellä. Eli nyt täytyy olla tietysti tarkkana, että siellä on alkuvaiheessa varmaan tämmöisiä suljettuja alueita. Mutta jossain vaiheessa on ihan mahdollista, että kun pellot on aika kaukana välillä toisistaan, voi olla useampia peltoja, niin se maanviljelijän logistiikka helpottuu paljon, kun ei välttämättä tarvitse joka kerta sinne pellolle ajaa, vaan siellä on sitten traktori, jota voi etäohjata ja jopa voi ehkä hallita useampia peltoja yhtä aikaa näiden nopeiden yhteyksien avulla. Niin, eli tässä on siis mahdollisuus siihen, että automatisoi osan laitteista ja sitten itse kuitenkin ajaa vaikka traktori, mutta voi olla joku toinen, joka tulee rinnalla täysin automaattisesti ja ohjastaa sitä siitä traktorista käsin esimerkiksi. Että voi niin kuin myöskin jakaa tätä teknologiaa ja linkittää niitä. Kyllä, just näin voi tehdä. Siinä on paljon erilaisia mahdollisuuksia. Nämä on nyt näitä ensimmäisiä. Lisäksi tässä on muitakin sovelluksia näille etäohjattaville ajoneuvoille kuin tämä Valtran traktori. Tämmöiset, missä esimerkiksi on ihmisillä vaarallisia paikkoja, sanotaan, että on räjähteitä tai on hankalia maastoja, niin silloinhan on kiva, että ihmisiä ei tarvitse olla traktorissa tai jossain muussa ajoneuvossa, vaan sitä voi ohjata etänä. Kaivokset on myös hyviä esimerkkejä, pitkiä kaivostunneleita, joissa voi joskus olla sortumavaaroja. Plus sitten, että siinä tehostetaan aika paljon toimintaa kaivoksissa, kun ei tarvitse aina kävellä sinne ajoneuvolle, sinne kaivostunnelin päähän ja sitten sieltä pois, vaan niitä voi ohjata etänä nopean 5G-verkon yli. Ja mä haluan vielä painottaa siis sitä, että onko tämä nyt se sama 5G-verkko, mikä yrityksissä ja tämmöinen hieno projekti on Valtran kanssa tehty, niin onko tämä se sama 5G-verkko, mikä on tarjolla myös kaikille kuluttajille, vai onko tämä joku nopeampi versio siitä vai mitä, vai onko tämä kaikki sen Elisan kattava 5G:n avulla mahdollista? Tämä on ihan se sama 5G-verkko. Että se on nyt yksi 5G-verkon ominaisuus, että se taipuu yhtä aikaa todella moneen sovellukseen. On nämä nopeat mobiililaikaista yhteydet, sitten on tällaiset etäohjausasiat ja sitten on massiivinen esineiden internet. Ne kaikki saa sieltä samasta yhdestä verkosta. Niin, tämä on mielenkiintoista siis sen takia, että tässähän ei ole kyse pelkästään siitä, että me liikutetaan traktoria, joka on tällä hetkellä jossain Tampereen seudulla, vaan tässähän on siis kyse siitä, että maailma muuttuu totaalisesti. Etäisyydet katoaa ja ihmiset pystyy tehdä isojakin asioita hyvin kaukaa, vai mitä?
Kyllä, että tämmöinen etäohjaus, nyt yksi nouseva trendi on nämä droonit ja tavaroiden kuljetus drooneilla, että sehän sopii erittäin hyvin tähän 5G, että saadaan videokuva droonista ja nopea ohjaussignaali sinne drooneihin, kun ne voi lentää välillä aika nopealla vauhdilla, niin silloin tarvitaan lyhyttä viivettä. Ja teillähän on itse asiassa ollut tällainenkin projekti, että missä myös meripelastuksessa käytetään tätä samaa teknologiaa, vai mitä? Kyllä, kyllä, siellä on droneja käytetty hyväkseen meripelastuksessa. Sitten droneja voi käyttää myös erilaisissa partiointivalvontatehtävissä. Niitä on myös tuolla Suomen rajoilla ainakin jonkun aikaa ollut jo käytössä, ja nyt tämän 5G myötä niiden käyttö tulee tehostumaan. Sitten on muitakin asioita, mitä voi tehdä. Niin, siis eikö tätä on viety jo eteenpäin? Teillä on nyt tämä traktori tässä halussa, mutta mitäs muuta te olette Elisalla punonnut juonia, että tätä samaa ideaa viedään vähän niin kuin eteenpäin? Joo, eli sen lisäksi, että voidaan näitä kulkuneuvoja ohjata etänä, niin sitten voidaan ylipäätään olla lähes kaikkiin esineisiin yhteydessä etänä. Et puhutaan tällaisesta esineiden internetistä, Internet of Things, IoT, sillä lapsella on monta nimeä. Ja siinä idea on se, että kun normaalisti nettiä käyttää ihmiset, joko älypuhelimien tai läppäreiden kautta, tietokoneen kautta, niin tässä nettiin saadaankin esineitä, ja esineistä saadaan sitten nettiin se tieto, mitä kulloinkin halutaan. Jos esimerkiksi halutaan tietää jonkun esineen paikka tai vaikka eläimen paikka, niin laitetaan koiran kaulaan koirapanta, missä on tällainen trackeri, ja silloin nähdään aina, että missä se metsästyskoira liikkuu. Tai voi olla esimerkiksi logistiikkasovelluksia, joissa rakennustyömaille meneviin tavaroihin laitetaan trackereita ja nähdään silloin ihan oikeastaan tietynlaista varastokirjanpidosta, että missä ne rakennustyömaiden tavarat milloinkin on. Ja voisi jopa ajatella, että ne varastot ei ole enää sidoksissa yhteen fyysiseen paikkaan, vaan se varasto on siellä, missä ne tavarat on, ja siitä saadaan tieto silloin tähän varastokirjanpitoon näiden esineiden internet-sensoreiden avulla ja tämän massiivisen IoT-verkon kautta. Sitten täällä on Kainuussa kuulemma tämmöinen vähän niin kuin uusi projekti. Kerro siitä lisää, mitä siellä on tehty? Joo, Kainuussa meidän asiakas Loiste on alkanut hyödyntämään nyt tätä massiivista 5G-IoT:tä heidän erilaisten mittareiden etäluvussa. Ja tästä ehkä voitaisiin antaa Loisteen kertoa itse omin sanoin, että mitä siellä on tehty. Siitä meillä on video. Video voisi laittaa pyörimään. Valtakunnallinen 5G-verkko. Mitä se tarkoittaa Loiste-yhtiöille? No, yleisesti ottaen voisi sanoa, että parempia yhteyksiä tietenkin tulee, vähän uutta tekniikkaa. Mutta sanoisiko meidän kannalta sillä keinoa, että tulee vähän niin kuin paremmat ja kattavammat ja varmemmat yhteykset tukemaan meidän omaa toimintaa. Me energiayhtiönä tarvitaan hyviä tiedonsiirtoyhteyksiä ihan oman toiminnan kannalta ja erityisesti käyttö- ja valvontatehtävissä jakeluverkkotoiminnassa. Ja näin tämmöinen uusi tekniikka myös turvaa meidän toimintaa sähkömarkkinoilla. Ja erityisesti me tullaan käyttämään tätä uutta tekniikkaa tai 5G:hen liittyvää NPIO-tekniikkaa sähkömittauksissa. Aikaisemmat tekniikat eivät ole mahdollistaneet meille niin sanottuja point-to-point-yhteyksiä asiakkaisiin. Niin tällä uudella tekniikalla me pystytään nyt lukemaan ne mittarit sujuvasti, ja on yhteydet aina yhteen mittauspisteeseen kerrallaan. Ja mikä erityisesti on tärkeää, tämmöinen point-to-point-yhteys meille täällä Kainuussa, missä on pitkät välimatkat ja harvaa asettua maaseutua, niin muut tekniikat täällä ei tosiaankaan toimi. Ja NPIOT-tekniikkaa me on testereille testattuna pitkin maakuntaa ja todettu, että se varmasti täällä toimii. Ja miksi me sitten tarvitaan tämmöistä point-to-point-tekniikkaa tai 5G:tä ja NPIOT:ia juuri sähkömittauksissa, niin sähkömarkkinalaki on uudistumassa ja me tarvitaan entistä enempi tietoa asiakkaista. Meidän pitää lukea sieltä paljon muutakin kuin sitä sähköenergiaa. Ja mittausjaksot lyhenevät, puhutaan varttimittauksista ja
ja sitä kautta tietoa tulee huomattavasti enemmän kuin aikaisemmin ja siihen uutta tekniikkaa tarvitaan. Ja nyt myös valtioneuvosto on päättänyt tehdä uusia lakiesityksiä, jotka tulevat koskemaan myös kaukolämmön mittausta ja kaukojäädytyksen mittaamista ja veden mittaamista ja niihin liittyvää laskutusta. Ja uudistuksen tavoitteena on tietysti ohjata asiakkaita energiansäästöön ja entistä enemmän asiakkaita käyttämään energiaa energiatehokkaasti. Samalla laskutuksessa siirryttäisiin näin vesi- ja kaukolämpön osalta ihan toteutuneeseen kulutukseen perustuvaan laskutukseen. Ja tietenkin tämä 5G-maailma tarjoaa meille valtavasti mahdollisuuksia tähän myös vesi- ja kaukolämpöpuolelle, koska NPI-tekniikassa on hyvä kuuluvuus ja se kuuluu ja toimii kellareissa ja muissa hankalissa paikoissa. Projekti siis kaiken kaikkiaan Elisalla ja Loisteella. Liiketoimintajohtaja Eetu Pryör, no, kerro vähän lisää tästä, että onko tämä Loisteen käyttävä NB-IoT eli Internet of Things-verkko laajaltikin saatavilla? Kyllä joo, että se on tätä uutta 5G-massiivista esineiden internettiä ja se on saatavilla nyt koko Suomessa. Ja sen verkko-ominaisuus on vielä se, että se tässä kohtaa pystyy hyödyntämään tätä meidän 4G-verkkoa ja sen kattavuus on parempi kuin minkään muun verkon. Eli että siellä, missä ei enää mikään muu kuulu, niin siellä tämä Narrowband IoT-verkko saattaa vielä kuulua. Että se mahdollistaa tämmöiset kellari- ja viemäriputkisovellukset. Jos nyt on joku yritys, joka saa idean tästä IoT:stä ja Elisan 5G-yhteydestä ja heille voisi olla hyötyä tästä, niin miten heidän kannattaa edetä tästä eteenpäin ja mistä saa lisätietoa? Joo, lisätietoa saa hyvin omalta myyjältä. Sen lisäksi Elisa Sopitin yritysmyyntipisteestä saa lisätietoa. Ja sitten meillä on hyvät internetsivut elisa.fi/yrityksille, mistä löytyy paljon lisää tietoa ja yhteydenottolomake tästä IoT:sta ja monesta muustakin asiasta. Kiitos Eetu. Kiitos tosi paljon mielenkiintoista informaatiota. Ja tässä kohtaa mä haluan vielä muistuttaa, että käyttäkää sitä hashtagia Elisa5G, niin me saadaan niitä kysymyksiä teiltä. Jos on nyt kysyttävää, niin nyt nämä asiantuntijat on täällä Elisan showroomissa paikan päällä, niin saadaan vastauksia niihin kaikkiin kutkuttaviin kysymyksiin. Mä siirryn itse asiassa tänne, koska täällähän on mun vanha tuttu. Tää on mielenkiintoista, että me vihdoin viimein päästään keskustelemaan myös Kimmo sun kanssa, eli kehitysjohtaja Kimmo Pentikäinen. Elisa 5G on ollut kehittäjällä jo aika pitkään, mutta kuinka pitkään te olette työskennellyt tämän 5G-verkon kanssa? Niin kuin tässä aikaisemmin Eetu sanoi, niin mehän ensimmäisenä maailmassa tuotiin 5G-verkot käyttöön yli 2 vuotta sitten. Tämä voi ille tuntua yllättävältä, mutta itse asiassa Elisa on kansainvälisesti arvostettu 5G-palveluiden kehittäjä, koska se tuotiin ensimmäisenä maailmassa ne verkot. Me ollaan tuttu monia niitä verkkoteknologian osa-alueita ensimmäisessä maailmassa ja itse asiassa täällä 5G-showroomissa meillä on esillä ainoastaan osa niistä kymmenistä 5G-ratkaisuista, mitä me ollaan tuotu ensimmäisenä markkinoille. Monet niistä ensimmäisenä maailmassa. Kyllä siis luotu sen takia, että ihmiset sais konkreettisesti nähdä, että mitä tapahtuu. Että me ollaan täällä showroomissa vähän niin kuin tässä päivässä, mutta sitten teillä on vielä tulevaisuudessa tulossa vielä varmasti kaikkea uutta innovaatiota, eikö niin? Juuri näin. Ja meillä on tällä hetkellä kattava 5G-verkko Suomessa. Ja se mahdollistaa, että me voidaan tehdä ja kehittää näitä 5G-palveluita yhdessä käyttäjien kanssa. Ja tästä itse asiassa erinomaisuuden esimerkkinä on, että miten sitä otetaan käyttöön opetuksessa. Niin, meillä ei ole mitenkään kauhean pieniä toimijoita tässä vieressä. Meillä on siis Helsingin ja Turun kaupungit edustettuna. Eli meillä on Turun kaupungin tietokoneopetuksessa, eli TOP-keskuksesta toiminnanjohtaja Jouni Paakkinen. Tervetuloa, hyvää huomenta. Ja Helsingistä Helsingin medialukion ja kuvataiteen medialehtori Timo Kuohukoski. Niin kertokaas vähän, että minkälaiset pilotit te olette luonut Elisan kanssa. Aloitetaan nyt vaikka Turusta. Meillä Turussa on nyt tulossa semmoinen pilotti, missä on mukana 2 yläkoulua ja 1 Turun ammattiinstituutin koulutalo. Ja ajatuksena on, että tämmöisiä virtuaalisia opintovierailuja, jos tällä tiivistää hyvin lyhyesti. Eli mennään jonnekin mielenkiintoisiin kohteisiin, lähetetään sieltä luokkahuoneisiin 360 asteen kuvaa,
8K-laadulla, ja siellä kouluissa sitten nämä opiskelijat ja oppilaat katsoo sitä isolta näytöltä tai VR-lasien kautta. Tuo on kyllä aika huikea. Ja siis toi teknologia on ilmeisesti sellaista, että se on yhtä kirkasta ja tarkkaa, että ihan kuin olisi itse paikan päällä vai mitäkin? Juuri näin, eli tämä on aika niin ainutlaatuista tekniikkaa. Se, että meillä on 8K-resoluutio, niin se on 4K-resoluutio, se on 36 kertaa, niin se, mitä me yleensä käytetään videoneuvottelussa, se on silmän tarkkuutta. Mm. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että luokkaretket on historiaa vai, että meillä on vain erilaisia tiimejä ympäri Suomea, jotka kertoo luokkahuoneisiin? Mitä tapahtuu? Ei varmastikaan, että huvipuistoyrittäjät voi nukkua ensin rauhassa, mutta se, että päästään semmoisiin kohteisiin, ehkä mihin muuten ei olisi kovin helppo päästäkään. Ei tarvitse enää miettiä, että missä ollaan, ja voidaan lähettää semmoisesta paikasta, mihin oppilaat ei välttämättä normaalioloissakaan pääsi. Mielenkiintoista. Minkälaiset, tai mikä tämä projekti on sitten taas Helsingissä? Kerro siitä vähän. No, Helsingissä on periaate ihan sama, että meillä on tällaisia kohteita. Nyt mä oon kuvataiteen opettaja, niin mä oon tietysti valinnut sellaisia kohteita, jotka on sellaisia, mihin mä en opiskelijoita voisi normaalisti viedä. Et meillä on esimerkiksi taiteilijan atelier, joka on sellainen, että niitä ei uskalla viedä sinne, koska siellä voi tuhoutua hyvin helposti, jos joku tönäsee jotakin. Ja toisaalta mä tiedän, että sen tyyppinen juttu on mulle itselleni ollut valtava kokemus, kun pääsi oikeasti tällaiseen paikkaan. Ja mä uskoisin, että tai mua kiinnostaa nyt se, että tämä virtuaalivisitti, että onko se niin kuin samanlainen kokemus, että siitä tulee jotain sellaista, mitä mä en voi siellä luokkahuoneessa välittää noin normaalisti. Niin kyllä mä innolla odotan, mutta mielenkiinnolla myös, että onko se, mitä se, niin kuin se todellisuus sitten on. Tuo on uskomatonta, koska kun te kerrotte tuosta, niin heti alkaa jokaisella vilistä päässä kaikkia uusia ideoita, että miten tätä teknologiaa voisi käyttää, ja se on itse asiassa tänään mun tarkoituskin. Eli nyt jos haluatte kysyä lisää kysymyksiä, niin muistakaa se hashtag Elisa5G, mutta tuli mieleen semmoinenkin, että mun yksi ystävä on päässyt esimerkiksi Alvar Aallon yksityiskokoelmiin ja tämmöisen aaltokeräilijän luokse joskus katsomaan, ja sinne ei kuka tahansa pääse, niin tätä voi käyttää opetuksessa aika innovatiivisesti, vai mitä? Joo, meillä on siis esimerkiksi nyt ryhmiä, jossa saattaa olla 30 opiskelijaa, 34 opiskelijaakin maksimi ehkä mulla tällä hetkellä, niin semmoisen ryhmän kanssa, kun ei ihan mihin tahansa voi mennä. Ja nyt yksi näistä ideoista sitten on myöskin esimerkiksi tämmöinen, että keraamikko opettaa dreijausta, niin siihen ei niin kuin mahdu ympärille niin paljon, niin nyt sitten me voidaan laittaa se kamera siihen ja he näkee niin kuin, ja voi kysyä tietysti siitä, että miten tuot meni ja mitä sä teet tuossa ja näin, niin onhan se niin kuin. Mutta katsotaan. Kyllä, siis Timo ja Jouni, miten te näette siis tämän teknologian merkityksellisyyden tulevaisuudessa niin kuin opetuksessa? Kuinka pitkälle tätä viedään? Teillä on nyt omakohtaista kokemusta asiasta. Kun Jouni ensin vastaa. No siis teknologian rooli on aika pitkä ollut jo aika iso opetuksessa, ja viime kevättä oli hyvä esimerkki siitä, kuinka paljon sitä saadaan irti, kun tulee oikeasti tosi paikka eteen. Et meillä teknologia merkitys opetuksessa on senkin takia iso aina, että meidän pitää valmentaa näitä lapsia ja nuoria siihen maailmaan, johon ne sitten koulusta pääsevät, ja teknologialla on siinä iso rooli. Mutta mitä pidemmällä mennään, sen parempia ja sovelluksia me saadaan myös aikaa, mitkä sitä itse oppimista parantaa. Ja tässä on minusta hyvä esimerkki, mitä me ollaan nyt kokeilemassa. Niin. Joo, siis minun täytyy sanoa, että se, mikä on opetuksessa merkittävää, on tietysti se oppimisen kokemus. Eli kyllä minä niin pidän, että se on aina se, mikä on se mitä me ensisijaisesti halutaan tavoittaa, teknologia on siinä sitten väline. Ja teknologiat on ollut iät ja ajat, munkin opetusura 90-luvun alusta on ollut niin kuin erilaisten teknologioiden tulemista, että tuli tietokonetta ja nettiä ja videokamera jo itsessään niin kuin muuttui filmikamerasta videoihin, niin on niin kuin koko ajan tätä tämmöistä tekniikkaa tullut lisää, mutta se perusasia takana, se on se semmoisen oppimisen kokemuksen saaminen, ja teknologia toimii siinä välikappalana. Plus, että se teknologia ehkä mahdollistaa isommalle joukolle, nyt varsinkin ehkä tämän 5G:n kanssa, että voidaan kerralla opettaa, ehkä jopa koko kaupunki voi osallistua opetukseen, niin että se ei ole vain enää se luokka, vaan se voisi niinku periaatteessa laajentuakin. Kyllä. Me ei tiedetä, mihin koulu itse asiassa on ihan menossa. Että no nyt kun teillä on niin kuin omakohtaista kokemusta tästä Elisan kattavasta 5G-verkosta, niin onko teillä tullut teidän toimialojen niin kuin ulkopuoleltakin uusia ideoita, että miten teidän kaupungit voisivat käyttää tätä teknologiaa hyödyksi? Me ollaan innovaattoreita, me keksitään koko ajan kaikenlaista, mutta tuleeko mieleen mitään? No kyllä tietysti mietitään, että tänne asiakaskohtaaminen on sitten opetuksen ala tai millä tahansa, niin kyllähän se koko ajan myös menee virtuaaliseen muotoon. Ja mitä sellainen aidompi ja semmoinen reaaliaikaisempi ja sellainen uskottava fiilis siihenkin tilanteeseen saadaan, niin olisiko sen paremmin myös nämä kaupunkilaiset ottaa tämmöiset palvelut omakseen, kun he kokee, että he on tavallaan, tämä on yhtä hyvä tai jopa parempi kokemus kuin tavata joku henkilö livenä.
Kimmo, kyllähän kiitos teille molemmille. Tämä on erittäin mielenkiintoista juttua, mutta Kimmo Pentikäinen, Elisan kehitysjohtaja. Niin mihin tämä 5G on nyt menossa? Me ollaan nyt selkeästi nähty näitä erilaisia caseja ja kaikkea muuta, niin tässä on siis kuitenkin kyse siitä, että loppujen lopuksi, vaikka meillä on yksinkertaisia tällaisia esimerkkejä, mutta että maailma tulee muuttumaan Elisan mukana, eikö niin? Ja Elisa on siinä vahvasti mukana. Maailma tulee ehdottomasti muuttumaan ja 1, 2, 3, 4, 5 tuntuu lineaariselta, mutta aina tämä teknologiastandardi on muuttanut maailmaa. Ja silloin aikoinaan, kun me lanseerattiin 3G-verkkoja parikymmentä vuotta sitten, tultiin kysymään meiltä, että mihin ihmeessä sä tarvit tuommoisia hurjia nopeuksia kuin 0,01 megabittiä sekunnissa. En mä tarvitse tuommoista tekstiviestin lähettämiseen. En sitä tarvikaan. Mutta sitten 2007 tuli Steve Jobs, esitteli iPhonein ja loppua historiaa. Ja samalla lailla 4G oli vallankumous. Ja 5G tulee muuttamaan sitä maailmaa uudelleen. Niin, eihän meillä ole mitään muistikuvaa siitä, että enää tässä vaiheessa, että miten uusi asia on TikTok, miten uusi asia on Instagram. Että tämä tapahtuu tosi nopeasti, mutta mä haluaisin siinä mielessä olla sun pään sisällä ja nähdä sen vuoden, missä sä elät tällä hetkellä, koska sulla on varmasti aika paljon salaisuuksia tulevaisuuden varalle ja sä elät jo ihan tulevaisuudessa. Sä tiedät, mihin tämä kaikki on menossa vai mitä? No, tällä hetkellä niin pystytään paljon tekemään, ja meillä on tällä hetkellä kehitystyötä juuri tähän niin äärimmäisen tarkkaan videokuvaan liittyen. Ja toinen on tämä etäohjattavuus. Ja mun mielestä mä haluaisin erityisesti tässä kiittää Helsingin kaupunkia ja Turun kaupunkia. Tässä on semmoista edelläkävyjyyttä. Esimerkiksi kun me tuotiin ensimmäisenä maailmassa Valtran kanssa tämä traktori, niin se heti onnistui, että Turusta löytyi sitten paikka, missä me toteutetaan. Ja mäkin olin itse asiassa paikan päällä silloin, kun Valtran edustajat oli täällä kertomassa tuosta upeasta uudesta laitteesta, niin siinä heillä innovaatio lähti heti rönsyilemään ja miettimään, että miten kaikki eri tavalla, että jos heillä on esimerkiksi tukkirekka ja yksi kuljettajista lastaa tukkirekan nopeammin kuin muut, mitä jos hän vaan lastaisi sen etänä. Niin kuin, että tässä on niin kuin mielettömästi mahdollisuuksia, mikä tämä teidän Elisan kattava 5G-verkko mahdollistaa. Kiitos molemmille kaupungeille vielä ja kiitos Kimmo jälleen kerran tästä mielenkiintoisesta juttutuokiosta. Nyt katsotaan vielä muutama kysymys, joita te olette lähettänyt meille. Kiitos niistä kaikista. Eli hashtag Elisa5G ja käydään vielä vähän läpi sitä, että minkälaisia kysymyksiä on tullut. Tässä olisi tämmöinen kysymys. Tytti Helsingissä, mitkä toimialat ovat puskureita, jotka vievät 5G-verkkoa eteenpäin? Petteri, otat sä tämän vai? Mä voin ottaa tämän. Joo, no aina on tietysti edelläkävijöitä. Ehkä sen verran kannattaa alkuun todeta, että kyllä 5G tulee hyödyntää laajasti kaikkia eri toimialoja. Nyt ensimmäisenä tässä on liikkeellä ollut valmistava teollisuus, logistiikka, aika laajasti julkinen sektori, terveydenhuolto. Siinä nyt semmoisia, ja kaupan ala myös, että itse asiassa aika laajasti. Osittain ne on myös vähän niin kuin poikkitoimialajuttuja, nämä mitä tässä ensimmäiset on liikkeellä, koska sieltäkin saatetaan saada todella paljon hyötyjä. No, sitten on tämmöinen kysymys tullut Miialta Vantaalta. Mitä mahdollisuuksia 5G tarjoaa pienyrittäjille, jotka eivät voi investoida suuresti asiaan? No toi on mielenkiintoinen kysymys. Ymmärrän tämän tietyllä tavalla munakana-ongelma, mistä lähtee liikkeelle. Mutta eihän nämä 5G:n hyödyntäminen, nämä mitä täällä on nähnyt, vaadi mitään suuria investointeja. Että se on niin kuin ehkä yksi sellainen ajattelulukko, josta pitää päästä yli, ja mehän ollaan siinä auttamassa. Monia asioita voi tehdä itse tämän uuden teknologian avulla, kun löytää oikeita kumppaneita. Toki me ollaan myös auttamassa siitä, koska meillä on niitä kumppaneita, ja sitten tietysti jos katsotaan vähän eteenpäin, niin kyllähän näitä, mitä täälläkin näitä konsepteja näytetään, niin tarkoitus on, että jonain päivänä näitä pysytään tarjoamaan palveluna, eli ei kenenkään tarvitse investoida niin. Kiitos Petteri Svensson. Ja Tiina Hökkärit, vielä täällä olisi kysymys sulle. Millä taajuuksilla 5G:tä tullaan rakentamaan haja-asutusalueella? No itse asiassa mobiiliverkkoihin on tulossa ihan tässä lähitulevaisuudessa sellainen uusi teknologia. Mä pääsen nyt näihin kolmekirjaimisiin lyhenteisiin, mikä on ihan mahtavaa. DSS, eli Dynamic Spectrum Sharing. Ja se tarkoittaa sitä, että me voidaan hyödyntää samoja taajuuksia sekä 4G-verkossa että 5G-verkossa sen mukaan, missä me tarvitaan esimerkiksi kapasiteettia tai juurikin sitä kyseistä taajuutta. Eli tämä on sellainen asia, joka tulee sen myötä ratkeamaan tulevaisuudessa. Eli sen mukaan, missä käyttäjät on, missä tarve on, niin me tullaan ratkaisemaan tämä asia. Mutta 5G-verkkohan, niin kuin tuossa aikaisemmin taidettiin jo puhua, niin kyllähän se niin kuin vastaavasti pikkuhiljaa laajenee koko Suomeen yhtä lailla, niin kuin 4G-verkko on laajentunut. Kiitos Tiina ja kiitos Petteri. Kiitos teille kaikille, jotka olette lähettäneet näitä kysymyksiä tämän aamun aikana.
ja olette nauttinut tästä Elisa 5G-livestä tällä kertaa. Näitä tulee luultavasti lisää, koska tämä teknologia kehittyy niin huikeaa vauhtia eteenpäin. Ja me ollaan toivottavasti tänä aamun aikana pystytty tarjoamaan teille esimerkkejä siitä, miten teidän kannattaa viedä niitä yrityksiä eteenpäin. Eli rohkeasti otatte yhteyttä Elisaan, jos on epävarmuutta siitä, että miten tuotteita kannattaisi kehittää eteenpäin tai mitä tahansa kysymyksiä, niin täältä kyllä löytyy varmasti asiantuntijoita vastaamaan niihin kaikkiin askarruttaviin kysymyksiin. Ja jos olet kuluttaja, kuten minäkin, niin kyllä mä nyt ainakin seuraavan kerran, kun mä tuonne Elisa-liikkeeseen astelen, niin mä rupean miettimään, että onko mun matkapuhelimessa 5G-valmiutta ja ominaisuudet hallussa, koska tähän tämä maailma on menossa. Ties vaikka meikäläisistäkin tulisi se Ile Kallio jossain vaiheessa, joka ajelee traktoria sieltä käsin. Mutta kiitos tästä aamusta. On ollut ilo olla teidän seurassanne tämän tunnin ajan. Ja kiitos myös Elisalle. Nähdään taas.